Suomella menee paremmin kuin aikoihin, mutta vielä on paljon tehtävää. Jotta menestymme myös tulevaisuudessa, on puhallettava yhteen hiileen. Suomen talouden on oltava kunnossa ja kilpailukykyinen, näin voimme vaikuttaa asioihin parhaiten ja pitää kaikista huolta. Aikamme vakava ongelma on muiden muassa syrjäytyminen. Tämän ja monen muun asian korjaaminen vaatii meidän kaikkien yhteisiä toimia. Suomi on maailman turvallisin maa ja pidetään se sellaisena. Tarvitsemme varmaotteiset ja kokeneet edustajat, jotta eduskunnassa tehdään viisaita päätöksiä ja turvataan alueemme edut. Muista äänestää huhtikuun eduskuntavaaleissa.